Sotkuinen, täällä ollaan taas. Ja tämä on yhdeksäs istuntomme. Pyydän takanani olevaa kameraa, jotta näet auttajamme tänään. No, aiemmassa istunnossa. Jos Pentateukki ei ole inspiroitunut, tähtitiedestään, geologiastaan, maantiedostaan, historiastaan tai filosofiastaan. Jos ei ole inspiroitunut orjuudesta, moniavioisuudesta, sodasta, laista, likainen, epämukavin, epäterveellinen paikka sinä selissä tai mökeissä hänen täytyy majoitua, joista ei ole valinnan varaa, sillä ne ovat kaikki samanlaisia. Sotkuinen,